Elina Kruun, tervetuloa VTV:hen. Miten sä pittuunut? No, mun tavoite olisi oppia enemmän ilmaisemaan myös tällaisia ikäviä tunteita. Mä oon vähän enemmän semmoinen, että mä en näytä mitään ulospäin ja murehdin omassa päässä. Ja sitten ennen kuin mä menen nukkumaan, niin mä mukamassa mietin, miten asiat pitäisi niin kuin parantaa. Mutta mä en oikeasti pidä kauheasti kiroilusta. Että mä... Eli sä et kiroile? Kiroilen, mutta mä kiroilen niin kuin... Onko se hitto? Ei, mä kiroilen sen ihan klassisilla uskonnollisilla sanoilla. Paholaisen nimillä siis niin, enimmäisenä. Niin, ihan klassisilla. No, näkeekö susta päälle päin, kun sä oot hermostunut, jos et kerran näytä sitä silleen? Musta näkyy kaikki, se on ihan kamalan rasittavaa. Että kun väitetään, että ruskeasimmat on syviä pokerinpelaajia, kun se pupillin laajennus ei näy, niin se ei yhtään pidä paikkaa. Mun näkyy, mulla on se erikoisen paha tämä despoottiryppy. Että musta näkyy heti, jos mä oon vähänkin epulonen, jos mä oon vihainen. Mulla tapahtuu se inhottu ja vastenmielistä sellaista kehon liikekieltä. Että jos mä oon malttamaton, niin mä niin kun alan heiluttaa tää ruumiin osaa niin, että se läsnä oleva toinen ihminen ajattelin, että hän varmaan sanoo sitten, että mä pystyn kyllä niin kuin aikaansaamaan samassa tilassa, missä mä olen, niin nämä tarvittavat sanat.